No joo, ihan sama, ehkä mä otan nää äänet tästä pois. Niin. Ei tässä oikein mitään ääntä niinku. Tää on hyvä, kun tää alkaa hajota pikkuhiljaa enemmän. Harvoinkin toi Mimmi tuon reunassa ei oikeesti heilu niin paljon, että se tässä kamerassa näyttänyt. Hyvä nytkin tulee. Montako tuntia, että se oikea leffa alkaa pyöriä? No siitä on varmaan korjattu muuten kuin, että vaihtaa kameraa. Tähän meillä menee koko illan tässä. Kameran muisti täyteen. Joo. Tässäkin piirrettä. Tsekkalan nykivää päätä. Kill Arman. Sä näet paskaläppä. Sä olet siellä Assemblyllä mättämässä sitä Street Fighteria. Aivan. Tällä oli mainostamassa. Nyt meni makeeksi, kun toi koko pää on tällainen pikselinen. Itseen.